Fortnitein OG Chapter 1 on tulossa takaisin Fortniteen huomenna alle 24 tunnin kuluttua. Nyt me ollaan saatu traileri tähän seuraavaan seasoniin sekä vähän sen tätä meidän ensi näkemään, miltä tarkalleen ottaen tämä meidän mappi näyttää näiden graffojen puolesta. Meillä on uusia näitä aseita, itemeitä varmistettu, mitä me tullaan näkemään tällä seasonilla ja kaikkea muuta mielenkiintoista. Pistäkää tykkäys tälle videolle, jos olet innoissaan OG Chapter 1 mapin paluusta. Sekä kanssa käykää pistämässä mun supportikoodia GarkeFPS Fortnitein itemshop. Näkyy aina päivittäin, kuinka moni teistä koodia sinne itemshopin käy löytämässä ja paras tapa tukee mua täysin ilmatteeksi. Sekä kommentoikaa noihin kommentteihin teidän epic-nimiä, jos haluatte mahdollisesti saada tämän seuraavan seasonin battle passin täysin ilmatteeksi. Mutta eikö mennä itse tämän videon pariin ja katsotaan näitä meidän kaikkia uusia infoja. Voidaan aloittaa vaikka tästä meidän trailerista, joka me saatiin tähän chapter 1. Epic pisti tämmösen lyhyen muutaman sekunnin teaser-klipin. Toi itse traileri me ollaan saamassa huomenna aamuna kokonaisuudessaan, jossa sitten näkyy vieläkin enemmän noita kaikkia infoja. Mutta ihan kiva tommonen pikkunen sneak peek, että meillä varmasti nimenomaan toi tiltteri on tulossa. Ja viimeisillekin epäilijöille, ketä on ollut, että hei, ei oo tulossa chapter 1 mappi, niin kyllä se on nytten 100% varmistettuna. Kanssa me saatiin vähän sen noita uusia paria asetta, mitä me ollaan saamassa tämän peliin. Ja esimerkiksi tästä OG-pumpusta oli vähän sen spekulaatiota, että onko tämä chapter 2 versio vai onko tämä chapter 1 versio, koska me saatiin tuossa meidän alkuperäisessä teaser-kuvassa nimenomaan kuva tästä meidän OG-pumpusta, mutta sitten tästä meidän trailerista me nähtiin, että se olisi tuo chapter 2 versio. Mutta kanssa tuosta teaseristä nähdään, että esimerkiksi Tilted Towerista on puuttumassa yksi rakennus, joten näyttää, että Epic ehkä vähän sen hutiloi niin sanotusti tämän trailerin teaserin kanssa, ja meillä olisi tulossa nimenomaan toi OG-OG-pumppu, koska jos Epic missaa jonkun tommosen tiltterin rakennuksen, olisi ihan loogista, että myöskin ehkä olisi voinut käyttää väärää versioita tuosta pumppuhaulikosta. Myöskin tilakkaa tää kanava, mä tiedän, että läheskään kaikki teistä ei tätä kanavaa oo tilannut. Jos haluatte näitä kaikkia Fortnite-uutisia, muita Fortnite-videoita, niin tilakkaa ihmeessä tää kanava, jos ette ole vielä tilannut. Muuten kanssa meillä oli vähän sen tämmönen pieni easter egg, joka me saatiin tästä meidän teaserikuvasta, että tää kuva, mikä tiisaa nimenomaan OG Chapterin paluuta, on vähän niinku tämmönen peilikuva toiselta puolelta tota seinää tästä meidän ihan ensimmäisestä Fortnitein teaseri-traileri-kuvasta, mikä ikinä onkaan, että se on tavallaan tuolta toiselta puolelta ja seinää, mikä on aika niinku ihan tämmönen hauska tämmönen pieni easter egg, mitä Epic on pistänyt, sekä me saatiin tämmösiä mappikuvia, koska näistä graffoista ollaan puhuttu jonkin verran, että onks nää sitten ne ihan niinku OG-OG-graffat, mitä meillä oli silloin monta vuotta sitten, vai onks tää pieni tämmönen miksi meidän chapter näistä nelosen graffoista, onks nää kokonaan chapter nelosen graffoilla, niin tässä pari tämmöstä renderattua kuvaa, jotka olisi nimenomaan tosta meidän vanhasta mapista, mutta olisi tavallaan näillä meidän uusilla graffoilla. Sitä ei ole vielä 100% niinku varmistettu suuntaan tai toiseen, että onko ne niinku, mitkä näistä graffoista, onko se jonkinlainen tämmöinen sekoitus, mutta jos se on jonkin tyyppinen sekoitus, mitä mä itse veikkaisin, niin ihan ok, ainakin mun mielestä, ja totta kai te pystytte itse vaihtamaan vähän näitä graffoja muutenkin, kun pelaatua Fortnitea varsinkin PC:llä, että miltä se teidän peli näyttää. Ihan kiva oikeasti, ja niin kuin sanottu, mä oon tosi innoissani tästä meidän OG-mapin paluista. Tää itse meidän mappi on tosiaan liikattuna, mitä mä näytin myöskin tuossa mun eilisessä videossa, tässä tämmönen väritetty versio. Mielenkiintoinen juttu tässä mapissa on se, että tää ei ole mikään näistä mapeista, mikä me ollaan saatu täysin 100% aikaisemmin tähän Fortniteen, vaan tääkin on tämmönen pieni miksi jollain tavalla, eli esimerkiksi tää Loot Lakein keskussaari on ilmeisesti, mitä niinku saman tien kuin toi seasoni tulee, tää fragmenttiversio tästä. Ei mun mielestä mikään huono juttu, koska luultavasti esimerkiksi uimista tai muita ominaisuuksia, mitä meillä nyt on Fortniteissa, ei tulla näkemään tässä seuraavalla seasonilla chapter 1 palattaessa. Mennään niihin hetken kuluttua vähän enemmän. Mutta kanssa toinen tämmönen versio on nimenomaan, että meillä on toi lumialue tuolla Paradise Palmsin kanssa samaan aikaan. Eli tässä on muutamia tämmöisiä pieniä juttuja, jotka ei tavallaan matcha mihinkään meidän aikaisempaan seasoniin, ja itse tämä mappihan tulee kehittymään sitten jotain noin 5 päivän-viikon välein aina, eli meillä pitäisi tulla tosi paljon näitä kaikkia mappiuudistuksia itse tämän seasonin aikana, ja me vähän niinku rullattaisiin nimenomaan näiden seasoneiden aikana. Esimerkiksi toi tulivuorialue ei ole tässä alkuperäisessä, se on varmaan tulossa, se ihme venepaikka, se piraattimesta, sekin on tulossa niinku jossain kohtaa tätä seasonia mitä todennäköisemmin, mutta se ei ole tässä vielä ihan saman tien huomenna, kun me ladataan tähän Fortnite. Mielenkiintoisena on nähdä, että miten Epic tulee tätä mappia kehittämään, koska meillä on pelkästään 2 näitä downtime-päivitystä löydetty näistä pelitiedostoista, eli servojen pitäisi mennä tänne seuraavan kuukauden aikana, kun tämä mappi tässä on downiin vaan pari kertaa,
Ja saa nähdä, että pistääkö Epicin sitten vähän semmoisia pienempiä muutoksia ilman, että tulee downtimea. Sitten isommat muutokset, vähän niin kuin vaikka silloin, kun se tulivuori tulee, että meillä on silloin downtime. Saa nähdä. Ja kans me saatiin selville, että minkä takia me edes nytten ollaan saatu tämä mappi kokonaan näkyville nytten etukäteen. Ja se syy on siinä, että Epic on antanut muutamille joillekin näille Creative Mapin tekijöille, kaikista tunnetuimmille, kaikista luotetuimmille tyypeille, jotka on kirjoittanut Epicin kanssa jotain sopimuksia, että ei saa liikata yhtään mitään, niin joku niistä oli liikannut nimenomaan näitä infoja, jotka sille oli annettu luottamuksella, ja sen takia me ollaan jotain näitä infoja saatu. Yksi tämmönen ase, mitä tai itemi oikeastaan, mitä mä eilisessä videossa en sanonut vielä, että on tekemässä paluun, on tää jetpack, ja tossa näkyy muutenkin vähän tota aselistaa, itemilistaa, että mitä meillä on oletettavissa, että meille tulee tähän Fortniteen heti, kun tää seasoni tästä vaihtuu, ja varmaan sitten seasonin kuluessa myöskin tää lootpooli sitten vähän sen vaihtuu, mutta esimerkiksi, kuten sanoin ton videon alkupuolella, niin tämän pumpun pitäisi olla tulossa takaisin, Skarin pitäisi olla tulossa takaisin, Tactical Shotgunin pitäisi olla tulossa takaisin. Me nähtiin tuossa kuvassa, että ballerit on tulossa takaisin. Tosi paljon kaikkia mukavia itemeitä ollaan näkemässä takaisin nyt tässä Fortniteissa. Ja muutama tämmönen Battle Pass-skin, joka me kanssa nähtiin nyt tuosta trailerista, vähän sen tavallaan parempana luukkina, on tässä näin. Se, että kuinka paljon toi Battle Pass tulee maksamaan, on vielä vähän tämmönen kysymysmerkki, koska meillä pitäisi olla vaan 5 näitä skinejä, niillä on kaikkia muokattavia, editattavia tyylejä, mutta itsessään niin kuin 5 tämmöistä täysin erilaista skinia pelkästään tultaisi näkymään. Meillä olisi Battle Passissa 50 tieriä, eli mun mielestä ainakin se olisi ihan loogista, että meillä myöskin tämä Battle Pass olisi vähän halvempi kuin se aikaisempi normaali 9500 V-buksia. Jotkut on spekuloinut, että niin kuin, olisiko meillä jopa tämä seuraavan seasonin Battle Pass täysin ilmainen. Siihen mä välttämättä en usko, mutta mä olisin kanssa ehkä vähän sen pettynyt, jos meillä olisi puolit tyyliin tästä meidän sisällöstä, mitä me ollaan aikaisemmin totuttu näkemään, ja se maksaisi sen normaali 9500 V-buksia. Mä toivon, että se on vähän halvempi, mutta tullaan näkemään sitten. Ja kuten sanottu, jos tämä Battle Pass ei ole ilmainen, niin tullaan kuitenkin pistämään näitä teille tuossa jakoon. Muutama ominaisuus, mitä meillä luultavasti on katoamassa Fortniteissa nyt tämän OG Seasonin ajaksi, on tämä meidän nopea sprintti, eli te ette pystyisi niinku vetämään niinku super super nopeita tätä tactical sprinttiä. Myöskin mantalaus luultavasti disablataan. Ja kanssa tuosta arenasta ja rankedista on ollut vähän spekulaatioita, että onko meillä tulossa tämä meidän normaali rankedi, onko meillä tulossa mahdollisesti meidän alkuperäinen arena nyt takaisin tämän chapter 1 aikana, niin mitä todennäköisemmin ilmeisestikin meillä olisi seuraavalla seasonilla tämmönen skill-based matchmaking, joka on, ottaisi tavallaan tästä teidän tämän seasonin näistä rankeista tätä teidän niin kuin skill-based matchmakingia. Totta kai siihen myöskin otetaan huomioon kaikki niin kuin KD, akkurasy, niin kuin, kuinka paljon te liikutte, mitä ikinä, kuinka niin kuin paljon te buildaatte. Skill-based matchmaking, siinä on tosi paljon muitakin tämmöisiä tekijöitä kuin pelkästään se, että onko sä jossain niin kuin platinumissa, onko sä jossain elitessä, onko sä unrealissa, missä ikinä. Mutta ilmeisestikään meillä mahdollisesti, mikä on vähän tämmöinen pettymys, ei välttämättä tuu ollenkaan tämän seasonin aikana tuota areenaa kautta rankeria. Toi on tommonen spekulaatio, voi olla, että tulee, se on vähän pettymys, jos ei tuu, mutta ilmeisesti ainakin näissä normaali puplamatseissa toi skill-based matchmaking ottaisi nimenomaan tästä sun edelliseltä seasonilta, tämänhetkiseltä seasonilta, että minkälaisia vihollisia sulle ainakin sinne on tulossa. Jos tulee areena, totta kai se on sitten niinku asia erikseen, että ottaa niiden pisteiden kautta ja mitä ikinä, mutta toinen ominaisuus, joka meillä on poistumassa nytten tämän seasonin ajaksi ilmeisesti, on tää uiminen, jossa hirveästi tuossa OG-mapissa ei edes mitään niinku tämmöisiä uimispaikkoja ole, että niinku lootleikki olisi ollut ainoa, mutta ilmeisestikään meillä tulee, ei tule sitä ihan niinku OG-OG-lootleikkiä, missä niinku te jäätte nimenomaan jumiin sinne veteen, teidän piti hyppiä aina sen veden päällä, tai piti rakentaa sen päälle. Ne, ketä pelasi Fortnite ja OG-aikoina, muistaa. Ne, ketä niinku ei ole pelannut silloin, niin miettii varmaan, että mitä ihmettä, mitä sä oikein selität. Mutta anyways, ilmeisestikin toi uimisjuttu otettaisiin tuosta pois. Zero Buildista kanssa on ollut puhetta, että onko sitä ollenkaan nyt tämän OG-seasonin aikana. Se on vähän se vaikea sanoa, että onko vai ei, koska selkeästikään tätä meidän OG-seasonin mappia ei oltu suunniteltu sen perusteella, että siellä ei pystyisi ollenkaan buildaa. Tietenkään OG-aikoina myöskään Fortnitein rakennus nyt ei ollut niin iso juttu, mitä se nykyään on, mutta se olisi ihan kiva, jos se Zero Build olisi siellä. Musta tuntuu, että se Zero Build pysyisi todennäköisemmin kuin että se lähtisi pois, koska se on todella suosittu pelimuoto, niin se olisi vähän outo Epiciltä, ne ottaisi sen kokonaan pois, mutta varautukaa siihen, että sitä välttämättä 100% ainakaan
ei tulla näkemään, mutta niin kuin sanottu, toivottavasti tulee, veikkaan, että tulee näkymään, mutta me saadaan kaikkia näitä infoja, varmistuksia nimenomaan huomenna aamulla, kun nämä serveet menee downiin tuossa 9 aikana suurin piirtein aamulla, ja mä tuun myöskin sen totta kai sitten striimaamaan YouTubeen sekä Twitchiin, ja käydään näitä kaikkia infoja läpi livenä heti, kun ne oikein tulee, niin tulkaa ihmeessä niihin striimeihin, jos ette halua missata noita kaikkia infoja. Pistäkää myöskin tykkäys tälle videolle, pistäkää tätä mun supportikoodia Fortnitein itemshoppiin, koodi karkeapäs, arvostaisi todella paljon, jos on käytetty pari sekkaa, ja käytä pistää sen koodin seuraavan kerran, kun meette tonne Fortniteen. Tilkaa karhaiset uusia, ja se oli aikaa siinä. Uusi Fortnite-season huomenna. Näkyy ensi kerralla. Moikka!